No niin, tervepä terve. Joo, ettekö te nyt tajua, että mä heitän vaan huonoa huumoria? Älkää ottako mun juttuja tosissanne. Nimittäin kun minä tätä vihreää sohvaa kuvasin ja sanon, että köyhillä ei ole varaa tämmöiseen, niin älkää ottako tosissanne mun juttuja. Mulla on vaan niinku hurttia huumoria vaan, että älkää ottako mua tosissanne. Että mä vaan heitän semmoista läppää, että jos joku tästä mun huumorista loukkaantuu, niin voi vaihtaa sivua.